Tervetuloa katsomaan Little Pet Shop-ohjelmaa. Tässä sarjassa nähdään, miten Little Pet Shopien elämä sujuu. Osa 1. Hei, minä olen tämän perheen äiti ja tämä päivä sujui oikein hyvin ja minun nimeni on Iina. Moi, mä oon tämän perheen isoveli ja mä oon Niko. Moi, mä oon tämän perheen pikkusisko ja mä oon Täplä. Minä olen tämän perheen isä ja tämä päivä kanssa sujui oikein hyvin kuin äitin kanssakaan. Siis ihan hyvin, niin. Ja minun nimeni on Joona. Osa 1. Äiti! Mitä nyt? Tämä päivä on ollut ihan tarpeeksi raskas. Aivan samas. Varmaan se niinku mua huolettaa. Siis aivan sama mua niinku varmaan huolettaisi se. Mitä sinulla oli asia? Olen juuri menossa lepäämään. No siis niinku mun pitäisi olla tänään vaikeiksenkaan. Mut kun sä oot siellä yläkerrassa, niin enhän mä voi mitään muuta tehdä kuin katsoa, kun sä siellä oot. No lähde vaan poikikseen luokse. Mä menen nyt nukkumaan. No hyvä syy ollakin. Älä vielä kuvaa tänne ylös. Minä menen yläkertaan. Tänään siis terassille. Ihanaa. Mitäs minä nyt tekisin? Ai niin joo. Oi niin, unohdin kokonaan sen mummin ja ukin kutsun. Hei lapset, me ollaan lähdössä ukin ja mummin luokse. On nyt hiljaa. Mitä sinä teet? Ai, jalkani. Soitan mummille ja ukille, ettemme pääsekään. Minä menen sinne. Aivan sama. Ai niin. Mun pitää ensiksi niinku mennä sinne. Mä otan mun vaikeisen mukaan. Missä se nyt olikaan? Äiti, mä haluun uima-altaan. Ei kultaseni, en minä jaksa laittaa uima-allasta. Ja nyt on talvi, kohta joulu. Mut äiti, mä haluun uima-altaan. Mene sinne kylmään uimaan, pikkulapsi. Kuule, tule tänne äitin viereen. Ei, kun se tulee mukaan. Mennään syömään jouluaterian salaa. Ei nuo lapset kyllä, ne on niin villejä. Tässä oli sarja 1. Kannattaa katsoa myös toinen osa. Siinä me vierailemme Uki ja mummon luona. Jalka